Miten ekat 2 viikkoa maratonreeni on mennyt? Tänään oli juoksu numero 7 ja samalla tuli 2 treeniviikkoa täyteen. Kyllä mun mielestä tosi nopea tottunut, että juoksu on osa arkea. Itselläkin toi treenimotivaatio oli aika kauan hukassa. Tää on kyllä jeesannut tosi paljon. Siinä on tullut ihan uusi into reenaamiseen. Meitsi on kaikessa tosi tavoitekeskeinen ja mä tarviin selkeän tavoitteen, mitä kohti mennään, että mä saan itsestäni sen parhaan irti. Ja nyt kun se tästä juoksusta löytyy, niin tää on ollut jopa yllättävänkin jees, vaikka en oo juoksusta ikinä yhtään tykännytkään. Nämä ekat 2 viikkoa kelitkin on ollut aika priimaa koko ajan. No siksi mä valitsinkin tän kesäajankohdaksi, kun en talvella jaksa juosta ulkona. Saati mitään juoksumattolenkää, niin ei varmana vedetä. Toistaiseksi on kyllä vielä mennyt kaikki aika nappiin, että kelit on ollut jees, juoksumatkat on ollut kivoja, eikä ole vielä mitään isompia loukkejakaan tullut. 10 kilsaa on vielä ihan semmonen järkevä ihmisen juoksumatka. Mutta tästä pidemmät, niin tää alkaa mennä jo tyhmäksi. Näihin fiiliksiin voisit palata tossa kuukauden päästä, että vieläkö on kuin kivaa, kun vetelee noita puolimaratoneja joka viikko. 9 kilsa heitetty. Sykkeet pysy kyllä ihan hyvin siellä maltillisesti 140 tienoilla, mutta jalat oli kyllä hapoilla tänään. Varmaan kun eilen illalla oli vasta toi edellinen 9 ja nyt kävin tälleen keskellä päivää vetää tän 9, niin varmaan vähän liian tiukkaa tahtia tuli nämä 2 lenkkiä. Huomenna ei tarvi sit juosta, niin ehkä ne tosta vähän palautuu. Hyvä setti, ekat 2 viikkoa mennyt hyvin. Tällä on hyvä starttaa viikko 3. Käykää itekin juoksemaan tai sporttaa muut.